Mulla oli jo ennen opiskeluaikaa semmoinen Pentaxin kinokamera, mutta se varastettiin multa Pariisissa ja mä sain niin hyvät vakuutusrahat, että mä pystyin ostamaan tämmöisen klassikko M3, Leikan klassiksen kameran ja sitten kesällä kuvasin sillä näitä punk-konsertteja ja tämähän on silleen niin kuin hieno kamera, että tää on tämmöinen niin kuin kauhean nopea, välitön ja hiljainen kamera. Tällä pystyy tämmöiset tilanteet niin kuin hallitsemaan ja ihmiset tykkää, kun tämmöisellä hiljaisella kameralla niin tällä voi mennä lähelle ja mä ikään kuin sulaudun tuohon porukkaan helposti. Ja tää on Keski-Suomessa keskellä kesää tämmöinen niin kuin juhannuksen aika oli tosi kuuma ja porukka otti tosi chillailleen, eli lepposaa ja tämähän kamera sopii siihen kun nakutettiin.